Silloin kun me eletään epävarmassa ajassa, niin on hyvin tärkeää muistaa, että mitä me voidaan kontrolloida ja mitä me ei voida kontrolloida. Me ei voida kontrolloida globaalia makrotaloutta. Me ei voida kontrolloida, että milloin pandemia loppuu tai alkaa. Me ei voida kontrolloida, miten teknologia kehittyy, mutta mitä me voidaan kontrolloida on meidän ajatukset, eli se, miten me suhtaudutaan faktoihin ja myös meidän teot, mitä me tehdään. Ja kun on epävarmaa, kun on asioita, mitkä ravistelee meidän maailmaa, niin se on hyvin tärkeää, että me oikeasti otetaan proaktiivinen, positiivinen lähestymiskulma sekä meidän ajatuksiin että meidän tekoihin. Ja tämä on teema, mistä mä rakastan puhua, eli miten me voidaan yksilöinä, tiimeinä, organisaatioina yrittää kääntää epävarmuuksista, vastoinkäymisistä, itse asiassa oppimismahdollisuuksia ja sellaisia, että me voidaan olla parempia seuraavana päivänä, seuraavana viikkona ja niin edelleen. Eli kyllä, siis vastoinkäymisistä ja haasteista voi ehdottomasti tulla voimavara. Tätä kutsutaan resilienssiksi ja me ihmisinä kykenemme siihen paljon enemmän kuin mitä me moni ajatellaan.